dieselpolttoainetta, 74% painoprosentti etanolia, laskuvarjokotelo. Raketin nimi on Max, koska se on Pepsi Max limskapullosta aerodynaaminen suojatehty. Täältä löytyy sytyttimiä, 12 voltin jännitteellä toimivia. Siellä on hiusten kuivausta otettu vastuslanka. Sinne on bonuksena pistetty pieni ruutipanos, että varmasti liekki tulee sieltä. Tämä on hyvin luotettava sytytyssysteemi. Typpipullo liitäntä. Sytytysjärjestelmä. Nappia painamalla lanka alkaa hehkua moottori sisällä. Samaan aikaan minulla on tässä radio, lähetin ja siinä happea pistää virtaamaan pikkusen. Ja sitten kun näin liekin tuolla, niin kiskasen tästä samalla painaen, niin tämä naru vapauttaa venttiilin, polttoaineventtiilin virtauksen. Siinä pitäisi raketti lähteä maksimiteholle ja nousta. Teoriassa suoritamme polttoaineen tankkauksen. Täytyy muistaa pistää laskuvarjo kiinni. Tahtoisin sanoa tässä pari sanaa ennen laukaisuyritystä. Tämä on pieni askel ihmiskunnalle ja pieni askel minulle. Mutta täytyy sitä yrittää kumminkin. Jos ei yritä, ei onnistukaan. Suerte!
muutama minuutti laukaisyrityksen jälkeen. En tiedä mitä tapahtui, mutta raketti ei noussut senttiäkään ja siinä alkoi palaa. Se on entinen raketti. Happitankki ilmeisesti säilyi ehjänä, mutta limsapullo kotelo suli, laskuvarjokotelo suli. Todennäköisesti laskuvarjo on entinen. Kiitos vaivolleni, se oli hyvä laskuvarjo. Ja siellä on meille sateenkaari. Se tarkoittaa sitä, että uusi yritys tulee olemaan ja se on muuttava ihmiskunnan kohtalon. Älkää välittäkö näistä mahtipontisista sanoista, mutta tunnelma on nyt tällainen. Epäonnistuminenkin on jotain. Nyt raketti on purettu Pepsi Max pullo, 2 koostettu. Se on mennyt tällaiseksi. Korkeusmittari oli sisällä, se on täysin vahingoittumaton. Yläpuoli, raketin yläpuoli, vastaanotin, painesäädin, typpitankki 2 kappaletta, happiservo. Kaikki näyttäisi olevan vahingoittumattomia. Tosta menee putki, polttoainetankki, toinen polttoainetankki, patteri. Se on ehkä aavistuksen sulanut. Saattaa olla entinen. Ei, vaan tämä on liitin, se on sulanut. Laskuvarjoservo näyttäisi olevan kunnossa. Tuossa on polttoainejohto. Polttoaineletku hieman ehkä sulanut. Tässä on kytkin. Koko raketille toimii. Näyttää vähän huonolta silti. Siinä on ne vauriot yläpäässä. Laskuvarjokotelo oli tässä. Se on täysin entinen. Sisällä ollut laskuvarjo on hieman sulanut. Sillä ei tee mitään. Johdot, narut ovat sulaneet. Ei hyvä. Evät olivat pahvia. Ne paloivat iloisesti. Ja tässä on polttoaineventtiili. Se pitäisi toimia näin. Kiinni, auki. Ei jousi jaksa painaa sitä. Se ei toimi enää. Muuten, no tossa on hieman sulautta jälkeen, mutta muuten liitetä moottoriin. Tässä ei ole yhtään mitään vauriota. Tämä jäähdyttää tässä, mutta ehkä kauempana se ei jäähdyttänytkään. En tiedä. Moottori, se on vahingoittumaton. Tässä on evät ollut kiinni. Vauriot ovat pienempiä mitä mä ajattelin. Muutaman letkun uusiminen ja kytkimen uusiminen ja polttoaineventtiilisysteemi täytyy suunnitella uusiksi, jos ikinä yritän tällä raketilla lentoa vielä. Tämä systeemi ei ollut hyvä. Tämä luultavasti avautui niin hitaasti, että se sytytys ei ehtinyt tapahtua täällä polttokammion sisällä, vaan täällä ulkona. Tämä toimi siis niin kuin liekin heittimenä. Työntövoima oli 0, sen olisi pitänyt palaa sisällä, mutta koska se oli ulkona, niin sen takia tämä ei liikkunut yhtään mihinkään. Se jäi paikalleen. Ja lämpökuorma oli niin suuri, että mä en ollut ajatellut eikä varautunut siihen. Se levisi ylöspäin, sulatti kaiken näköistä ja aiheutti sen, että raketti ei liikkunut ylöspäin niin kuin piti.